Ei tänään on niin märkä ja kylmä, ei viittis tänään pyöriä hangella. Ahaa. Tää on mitään hauskaa. Meet vaan tonne niinku ihan hölmönä tonne kurviin. Joo. En mä yhtään ihmettele, että joku tommosen joskus ostaa. Sitten jos siinä olisi 10 vielä vierellä, niin... Niin, aivan. On sille ihan oikeesti aika vänkä. Niinku ihan käsittämättömän kovaa voi ajaa. Joo. Niinku et sit jos rupeis oikeesti ajamaan, niin tuollahan pystyis niinku... Siellä pystyy ajaa niinku ihan käsittämättömän kovaa. Saat hyviä kuvia. Joo. Aika nätisti tehty, että silloin kun tää tuli, niin